iltaa. Neuvostoliitossa viikonvaihteessa sattuneesta ydinvoimala-onnettomuudesta on kerrottu ensimmäisen kerran yksityiskohtaisia tietoja hetki sitten Moskovan television uutislähetyksessä. Alustavien tietojen mukaan onnettomuudessa kuoli 2 ihmistä ja vaurioituneen voimalan lähellä sijaitsevien 3 asutuskeskuksen asukkaat on evakuoitu. По предварительным данным, авария произошла в одном из помещений 4-го энергоблока и привела к разрушению части строительных конструкций здания реактора, его повреждению и некоторой утечке радиоактивных веществ. 3 остальных энергоблока остановлены, исправные и находятся в эксплуатационном резерве. При аварии погибли 2 человека. Tšernobylin voimalan asuntoalueen ja 3 muun lähellä sijaitsevan asutuskeskuksen asukkaat on evakuoitu. Kyseessä saattavat olla varsin huomattavat ihmismäärät. Tšernobylin voimakylän asukasluvusta en tiedä, mutta vastaavanlaisissa on muualla Neuvostoliitossa jopa tuhansia ihmisiä. Joka tapauksessa tiedot 3,5 miljoonan asukkaan Kiovan evakuoimisesta osoittautuivat vääriksi, niin kuin niin monet muutkin tämän päivän aikana syntyneet huhut. Tiedonannon mukaan valtion tutkimuskomissiota itse paikalla johtaa varapääministeri Boris Sherbina, entinen öljy- ja kaasurakennusteollisuuden ministeri, joka on kovan miehen maineessa. Tiedonannossa vaietaan monista asioista, joista tänään on saatu tietoja muuta kautta, esimerkiksi avunpyynnöistä Ruotsiin ja Länsi-Saksaan. Saatujen tietojen mukaan Neuvostoliitto pyysi neuvoja siitä, miten reaktoripalo voitaisiin sammuttaa. Tämä siis kertoi siitä, että palo edelleen olisi jatkunut ja myös siitä, että tilanne oli ollut ja ehkä on edelleen aika paha. On varmasti täytynyt niellä jonkin verran kansallista ylpeyttä ennen kuin apua on pyydetty. Kyseessä on lisäksi reaktorityyppi, joka on Neuvostoliitossa kehitetty ja jollaisia tiettävästi on vain täällä. Se ei myöskään kuulu niihin reaktoreihin, jotka Neuvostoliitto on tähän mennessä avannut kansainvälisen atomienergiajärjestön IAEAn tarkastettavaksi. Nämä reaktorit molemmat ovat painevesityyppisiä. Tässä grafiittikanavan reaktorissa uraani on grafiittivaipassa, joka on edelleen teräsputkessa. Jokainen näistä hermeettisesti suljettu. Tämä on se suojus, joka yleensä on. Niiden ympärillä ei ole sellaista paineastiaa kuin painevesireaktorissa. Neuvostoliitossa ei koko tämän ydinvoiman 30 vuoden aikana ole käyty mitään suurta yleisökeskustelua ydinvoiman turvallisuudesta ja suotavuudesta. On totuttu luottamaan asiantuntijoihin. Tämä saattaa nyt muuttua. Ympäristöasiat kun ovat muutenkin kovasti esillä ja keskustelun kohteena täällä.